Hyvää päivää katsojat. Ja tänään me avataan joulukalentereiden 10. luukko. No, aloitetaanpas. 10 on tossa. Tietä kuli tänne. Joku tänne on. Sitten olis muumikrismas. Kymppiluukko. Tossa on kymppi. Kuivattua edelleen. Tämmöinen taas. Mistuu aika oudu. Nyt kymppi. Säköhän on kymppi. Oh, tossa. Tossa on kymppi. Mä varmaan tiedän jo mitä siellä on. Siellä on jonkunlainen tikka. No. Minitikkaari. Minähän arvasin. Katsotaanpas. Jatkaa kanava, jos haluaisitte nähdä parempia videoita. On nää videot. Jos te vaan painoisitte sitä tilausnappua. Heti tän videon jälkeen, kun tää video loppuu. Mulla on vaan 65 kiloa ja... Maistuu ihan omenalta. Joo. Nostakaa painoa tilausnappulaa ja peukkua päälle. Ja sitten muistakaa ainakin tilata kanava, jos ei muuta. Mä toivoisin joululahjaksi vaan, että mä saan 300 tilaajaa täyteen. Ja niin, tilausnappula päälle. Ja se olisi sitten moi moi.